Venäjä on ja on aina ollut uhka Suomelle. Tämän uhkaa olemme joutuneet myötäilemään, mutta nyt vihdoinkin voimme liittyä Naton jäseneksi, Kaleva toteaa ja jatkaa. Emme kalistele sapereita, vaan pyrimme Naton jäsenenäkin ylläpitämään ja parantamaan tahollamme hyviä naapurisuhteita Venäjän kanssa. Mutta voimme tehdä sen tasavertaisemmalta pohjalta. Kannatan ja edistän Suomen liittymistä Natoon, toteaa Kaleva.